Niin. Yksittäisistä piloteista ja kehitysprojekteista on aina ihan tosi kiva kuulla näitä oppeja ja kehitysehdotuksia ja yksityiskohtia, mutta mä uskoisin, että mielenkiintoista erityisesti teidän näkökulmasta on varmasti se, että mitä näistä tuloksista ja opeista voidaan oikeasti hyödyntää siellä arjen tekemisessä. Sitä varten vieressäni seisovat Kaarina Liimatainen ja Tiina Nieminen. Te johdatte Seuren 2 liiketoiminta-aluetta. Ja Tiina, sä oot ollut tiiviisti mukana tässä SWAT-projektissa ihan alusta alkaen. Niin kerro vähän, että minkälaista se on ollut vetää tällaista projektia? No siis tämähän on ollut huikea projekti. Tämmöistähän ei ole Seurassa siis aikaisemmin tehty, niin kuin Petteri taisi tuossa jo alussa sanoa. On ollut niin kuin mieletöntä seurata sitä heittäytymistä, etenkin näiden meidän SWAT-tiimiläisten osalta, että miten rohkeasti he tähän lähti, mutta myöskin se, että miten rohkeasti meidän oma väki lähti tekemään tätä täysin työntekijä ja sitten loppuvaiheessa myös asiakaslähtöisesti. Eli oli tosi ihanaa nähdä, että kun asiakkaat saivat sitten tietää tästä meidän tekemisestä, niin sen jälkeen niin yksi toisensa jälkeen heräsi ja kiinnostus alkoi kasvaa ja varmaan niin se tahti oikeastaan niiden asiakkaiden kanssa kiihtyi vasta tuossa loppuvuodesta, että sitten kun asiakkaat pääsivät niin sanotusti irti ja tuotiin heidän omat työntekijät mukaan tähän ja yhdessä lähdettiin miettimään niitä asioita, niin aivan niin kuin huikea kokemus on ollut kyllä minulle ihan itsellenikin tämä vuosi. Joo, tosi kiva kuulla, että sieltä vähän ehkä tahmaisesta alusta niin sitten tommoseen loppukaneettiin. No, jos me katsotaan näitä projektin tuloksia vähän niin kuin muidenkin kuin vain projektissa mukana olleiden asiakkaiden näkökulmasta, niin Kaarina, miten sä uskoisit, että keikkalaiset pitäisi ottaa huomioon tuolla työkohteessa ja arjessa? Hyvin ne pitäisi ottaa huomioon. Se on nimenomaan, että se, mikä me tunnistetaan Seuren puolelta tietenkin ja niin kuin hyödyksi meidän asiakkaille ja työntekijöille on nimenomaan se, että työelämän murroksessa ja työelämäodotukset on erilaiset tänä päivänä ja niin kuin mukautumalla ja ottamaan näitä kysymyksiä niin kuin huomioon, niin me pystytään itse asiassa kasvattamaan tosi paljon tätä niin kuin veto- ja pitovoimaa. Ja se me haluttaisiin tuoda esille niin kuin se, että myös vuokratyön kautta tulevit, niin kannattaa ehdottomasti huomioida ja ottaa mahdollisimman hyvin, koska se on meidän yhteinen etu tässä yhteiskunnassa, että meillä riittää sitten työntekijöitä tärkeiden peruspalveluiden ääreen, niin kyllä mä sanoisin, että hyvin ja niitä oppeja hyödyntäen, mitä juuri tässä kokonaisuudessa on käyty läpi, niin se on meidän yhteinen etu. Kyllä, ja unohtamatta sitä, että kun tämä vuokratyö on siis monelle niin kuin vapaaehtoinen valinta, he ovat tieten tahtoen niin kuin valinneet sen vuokratyön, niin kyllä tämä projekti meille sen opetti, että meidän täytyy myös niin kuin heitä johtaa paremmin, heitä kohdata paremmin arjessa ja niin kuin kehittää myös heidän niin kuin työsuhdepalveluita niin, että he viihtyisivät siinä omassa niin itse valitsemassaan ympäristössä mahdollisimman hyvin. Joo. Ja hei, tässä vaiheessa mainitsen vielä, että nyt on viimeiset hetket aikaa kysyä niitä kysymyksiä, heittää kommentteja. Saa tietysti haastaa vielä myöskin näkemyksiä, jos sellaista on. Niin odotan täällä silmä tarkkana katselen, että tuleeko sinne kysymyksiä sinne meidän keskusteluikkunaan, joten vielä on muutama minuutti aikaa keskittyä siihenkin. Me ollaan puhuttu tänään aika paljonkin itse asiassa tästä kenttäesihenkilön tai tiimiesihenkilön roolista keikkatyössä ja semmoisena mahdollistajana, työn tukijana. Mutta sä voisit ehkä, Tiina, kertoa vähän lisää meille vielä siitä, että niin kuin, miten tällaista näkökulmaa esihenkilötyö keikkatyössä niin lähdetään edistämään nyt sitten meidän kaikille asiakkaille tai arjen työssä tulevaisuudessa. No joo, siis projektissa todettiin, niin kuin tässä Heidikin kertoi, ja myös Niina, että tarvetta selvästi on, mutta että mikä se on se tarve, mikä se on se, mitä siihen tarvitsee tuoda, ja sehän täytyy tehdä sitten asiakkaiden kanssa yhteistyössä, koska siellä asiakkailla kuitenkin työkohteissa on se työjohdollinen vastuu, myös meidän vuokratyöntekijöiden työn johtamisesta, ja tätähän on nyt sitten tarkoitus tuolla meidän sote-liiketoiminnan puolella ensi vuonna lähteä sitten uudelleen vielä niin kuin syvällisemmin tutkimaan, että minkälainen yhteistyö ja vuorovaikutus sitten siihen rakennetaan niin, että nämä kaikki tarpeet tulee niin kuin kaikkien 3 osapuolen näkökulmista niin kuin huomioitua. Tuleeko tämmöinen tiimiesihenkilö olemaan niin kuin jonkinnäköinen ehkä ratkaisu vai pakotettu ratkaisu vai näettekö te vielä jotain
tulevaisuuden näkökulma? Ei me kyllä pakotettuja ratkaisuja tehdä, että se on nimenomaan niin, että kuten tänään on monta kertaa tullut ilmi, niin se suuri niin kuin mihin me uskomme on se, että me yhdessä tehdään, eli semmoista, mikä niin kuin toimii siinä asiakas- ja työntekijä kokonaisuudessa. Rehellisyyden nimissä niin me vielä vähän kehitämme sitä, että mikä on sitten kokonaisuudessaan niin kuin se malli, mikä palvelee niin kuin tässä henkilöstövuokrauksessa laajalla niin kuin rintamalla. Eli sen vuoksi me jatkamme tästä eteenpäin vielä pilotointia tuolla sote-kokonaisuudessa, mutta tarkoitus on sitten se, että niitä hyötyjä ja oppeja niin tulee sitten kaikkiin meidän toimialoihin ja kaikille meidän asiakkaille. Joo, ja pilottiin osallistuva asiakas, niin sieltä tulee nyt sitten näitä esihenkilöitä niin kuin siihen projektiin mukaan, että päästään yhdessä heidän kanssa sitten tätä mallintamaan ensi vuonna, mikä voisi toimia hyvin ja kokeillaan ihan käytännössä. No onko jotain sellaisia oppeja tai toimenpiteitä, jotka kaikki meidän asiakkaat tulee joka tapauksessa tästä niin kuin projektista saamaan hyödykseen tulevaisuudessa? No on kyllä, joo. Ja mehän ollaan opittu aivan valtavasti tämän projektin aikana. Ja ennen kaikkea me on opittu hirveän paljon sitä, että mitä me voidaan meidän omassa toiminnassa tehdä paremmin, jotta meidän niin kuin vuokratyöntekijöiden asiat hoituisivat sujuvammin. Ja ehkä vähän niin kuin karrikoidusti sanottuna heille tulisi vähemmän tarvetta olla meihin yhteydessä ja kysyä. Eli tavoitetila on se, että saataisiin siitä yhteistyöstä niin sujuvaa, että oltaisiin niin kuin proaktiivisia ja etukäteen saataisiin jo niitä asioita hoitoon ennen kuin sitten työntekijälle ehtii ongelmaa muodostua. Ja se kyllä varmasti näkyy sitten toivon mukaan meidän kaikilla asiakkailla ensi vuoden aikana. Ja itse asiassa vielä semmoisen näkökulman voin lisätä tähän, että itse asiassa osa niistä näkyy jo. Totta. Eli siinä mielessä, että kuten tässä on niin kuin mainittu, niin meillä on kehityksessä jo niin kuin poimittu useampia niin kuin tästä pilotista löytyneitä käytännön tekemisiä. Että meillä on useampi vuokratyöntekijän ohje esimerkiksi, mitkä on uudelleen kirjoitettu sen vuoksi, että ollaan todettu, että voisimme tehdä tämän paremmin. Ja just oli tämmöisestä palautetyökalusta puhetta, niin näiden niin kuin tavallaan jatkokehittäminen niin on vahvistunut se, että olemme oikealla suunnalla ja sen vuoksi ne tulee kaikille meidän asiakkaille sitten myös näkyyn ja näyttäytyy niin kuin arjessa. Kyllä, ja asiakkaat pääsee itse päivittämään kohdetietoja. Se on tosi tärkeää tässä projektissa. Tätä. Huomattiin, että mitä tarkemmin se kuvaus vastaa sitä, mitä työntekijä siellä kohtaa, kun työkohteeseen menee, niin sen paremmin se usein onnistuu se kohtaaminen, kun ne odotukset ovat oikeanlaisia. Tämä on nyt jo mahdollista. Vähän tämmöistä markkinointia. Kyllä, joo. Hyvin mielenkiintoista. No pakko kysyä vielä tässä näin, että vaikka toki suurin osa vastaajista oli sitä mieltä, että niihin pieniin arjen asioihin pitäisi kiinnittää huomiota, niin tarkoittaako nämä tämmöiset uudenlaiset toimintamallit niin jotain muutoksia hinnoitteluun? Tämähän on tietysti intensiivistä tällaisten asioiden tekeminen. Miten me nähdään, että miten tämä meidän kustannuspuoli tässä? Se on tosi hyvä kysymys. Ei me kyllä nähdä, että tämä suoraan niin kuin meidän asiakkaiden kustannuksiin, että tässä me mietitään koko ajan, miten me tehdään asioita pikkasen paremmin ja pikkasen niin kuin uudella tavalla. Ja siinä samalla niin meiltä karsiutuu tosiasiassa sellaista tekemistä, mikä ei ole ollut niin fiksua tai niin hyvin näyttäytynyt työntekijöiden ja asiakkaiden suuntaan. Ja tästä syystä niin voimme tässä vaiheessa sanoa, että niin kuin se, mitä me tässä teemme, ei tuo kustannuspainetta ylöspäin. Et päinvastoin tällä itse asiassa voi olla ihan hyvä mahdollisuus, että se tosiasiassa sitten pitkässä juoksussa tuo alaspäin kustannuksia, koska me saamme sitten sitoutuneita työntekijöitä ja meidän asiakkaat saa sujuvampaa arkea. Hienoa. Loppuun vielä kysymys teille molemmille henkilökohtaisesti, että mitä te olette oppinut tämän projektin aikana, Kaarina? Varmaan eniten sen, että ei enää tehdä mitään ilman, että meillä on työntekijöitä ja asiakkaita mukana siinä kehittämisessä. Entäs Tiina? Mitään ei kannata pitää itsestään selvänä. Ja se itse asiassa tulee noihin arjen pieniin asioihin. Eli ne arjen pienet asiat saattaa sillä asiakkaan omalla työntekijällä olla erilaisia kuin sillä vuokratyöntekijällä ja ääneen sanomalla osataan ottaa se toinen paremmin huomioon.